No joo, nyt tuo olisi täytetty uretaani liimalla tuo reikä ja seuraavaksi laitetaan pytymassa siihen kanssa ja sitten lyödään pelli päälle. Sitten otetaan tämä pelli seuraavaksi. Laitetaan tänne. Näin. Painellaan kiinni. Liima leviää, niin vähän heilutellaan sitä. Noin. Sitten mennään hakemaan ruuvit. Nyt siinä on ruuvit, niin... Laitetaan vähän niitä niihin ruuvihinkin pytymassaan, että tivistyy sitten juurestakin. Kun ei ollut pellikatta ruuvia, niin niissähän olisi valmiiksi ollut tiivisten, niin... Se olisi nyt siinä sitten ja siihen voisi vaikka vielä vetää tällä pytymassalla tällaisen ohkaisen siistin reunan ympärihinsä, koska sittenhän siihen voi laittaa maalia päälle, kun se on kuivahtanut. Kaikin puolin varmasti pitää. Mä pyyhkäisen se sormella tänne leviällensä. Se olisi siinä tiiviisti ja sitten laitetaan vielä johonkin vaiheessa vaikka vähän kun maalataan jotakin, niin maalia siihen päälle. No niin, nyt on patterilinjastus kaikki kiinni. Seuraavaksi mä laitan nesteet sinne
tupahan niin näkö, ettei ole vuotoja mihinään. Sinne menee pikku hiljaa tavalla. No niin, nyt se olisi sitten täytettynä. Vieläkin vähän taidimaa sinne pois, mutta sinne varmaan 10 litraa veni kaiken kaikkiaan tavaraa. Nyt siellä on neste, niin nähdään, että ei ole enää sitä vuotoja mihin. Batterilinja kaikki pitää ja saa pääsyä seuraamaan. No niin, nyt mulla olisi tehtynä vähän isomman tämän pohjalevyn. Se ei mennyt tänne perällään, siis se vanha. Tähän istuu tänne. Uusi istuu tänne hyvin. Sen saa siihen kiinnittää ruuvilla tai millä ne pienillä nauloilla laittaakaan, niin se seuraavaksi kiinni. No niin, nyt mulla on tässä pieniä nauloja. Vasara tuohon ja tämä kiinni.
niitä nauloja, että kääntyy heti, jos ei ne suoraan pulle, niin sivuun. Pysyä siinä. Aika tukevasti. Seuraavaksi mulla on tuossa uusi jääkaappi. Se laitetaan sitten siihen paikallensa. Tilahan seuraavaksi. No niin, nyt se olisi siellä paikalla tilas ja tuon verran se on nyt vähän korkeampi, niin mun pitää nyt sitten vähän tehdä tuohon pientä korotuspalaa tuolle reunahan ja saadaan se sitten sopimaan paikallensa. Eli jääkaappi olisi nyt sitten paikallansa siinä ja se pitäisi pysyä siellä nyt reiässä. Se on siinä nyt ja sitten siirrytään seuraavaksi varmaan tuo takapään sängyntekohon.